Laita se kangas tähän. Ei kun siihen pöydälle. Yeah! Mistä tää talla tuli? Se on siellä. Niin, se on siellä mistä takaa. Se on siinä takaa. Auta vähän sitä konetta. Hyvin menee, hyvin menee.
Meneekö hyvin? Joo, menee. Se voisi olla ehkä vähän ei tarvitsisi olla. Tää on aika surkea tää. Se on ihan liian pystyssä tää kaasu. Easy hommaa tällä. Mitä sit kun menee väärin, niin miten se voi purkaa? Tarttisin sit apua kun kerkit. Voi p***se. Ei täällä ole lankaakaan. Tuhansia töitä, valvottuja öitä. Ajanna taas. Ommellu viikonloppuna. Oi ihana. Ai! Mikä toi oli? Aika hyvä. Niin se olisi heti paljon parempi. On. Suurprompteri. Suurvalo, niin suurprompteri.